Paska. Paska. Paskomete mimasu. Yeah, what's up? I don't need it. Enhän mä nyt tosissani. Joo, kat. Euroshopissa arvosta. Hyi vittu kun on Pasiradio. Pahaa paskaa. Vitusti valot! Valot päällä! Vittu hyvä! Wow! Oletteko Nikke Knattertoni? Ettekö? Oletteko Saksan maineikkain Laho Paska? Tässä on Knattertonin äiti Aasi Aivo, omaa sukua herttuatar hotellivaraskoplaalle. Isän näemmekin tässä. Pasi, ystävien kesken kakkanen paska kasa. Nikke kaakaa ulos ikkunasta ja huomaa, miten tumma tuttu vittu riistää mielensä paskaa. Nyt liuos voi tulla Niken korvaan. Se on ja mitäs? Aloin pumppaa tätä jo silinä, ennen kuin edes tiesi miten tussut sai eka kerran tuuli mylly hattuu, pikku paska. Tänään huome vuosien päästä. Tänään huome vuosissa rätätätätäät mä tää ja jätätää mä jätä räkkäpäät himaa kun räpätää. Täällä on virkas bagetti, bon appetit. Hyvä jäbä mut vielä paras kraateri. Vitun hamsterit, saanko esitellä hamsterin? Come on. Olemme saaneet myös tupakkaa ja lisäksi käymme kessulla.